Olen Sanna Tiitinen ja toimin kauppiaana Intersport Lialahdessa Tampereella. Meillä K-ryhmässä tuli puhetta nuorisotakuu-asiasta ja haluamme teemanakin jo olla tukemassa nuorten työllistämistä. Otin TEH-toimistoon yhteyttä ja kerroin heille kriteerit, millä periaatteella olen hakemassa nuorta meidän tiimiimme töihin. TEH-toimisto ilmoitti meille noin 20 ehdokasta. Tätä kautta se helpotti myös meidän työnhakuprosessia, eli kun TEH-toimisto teki meille jo esikarsintaa, niin minun tehtävä oli lähinnä sitten helppo niistä esikarsituista lähteä valitsemaan juuri meille sopivaa henkilöä. Ja yhdessä katsoimme hakemuksia läpi, joista päädyin sitten 5 henkilöön. Nämä 5 henkilöä haastattelin itse. Tuossa tuli oltua puolisen vuotta työttömänä ja sitten sain puhelun Tiitisen Sannalta täältä Lialahden Intersportista. Tuli sitten tämmöistä kyselyä työhaastatteluun, oli kuulemma saanut TE-toimistolta mun tiedot. Ja siinä mentiin sitten muutama päivä vaan haastattelusta, niin Sanna sitten soitti, että kuule Rene, tää paikka on teidän. Mä ajattelin, vitsi mikä fiilis, että niin kun täysin uusi alku taas tällekin elämänpolulle tässä saatiin. Päädyimme valinnoissamme Reneen. Rene erottui positiivisuudella, energisyydellä ja iloisella otteella ja halusi toimia sporttikaupan myyjänä. Kolmisen kuukautta ollaan oltu hommissa ja aivan mielettömän hyvä työyhteisö. Jokainen on aina auttanut. Tässä oli niin paljon oppimista, oli suksia ja kenkiä ja tämä on aukaissut monta ovea tulevaisuutta varten. Tässä voi kuitenkin kouluttautua eteenpäin. Olemme tyytyväisiä tähän prosessiin. Yhteistyö TEH-toimiston kanssa toimi erinomaisesti ja meidän oli helppo löytää uusia hyviä työntekijöitä.